Ket sieltä sitten jolosta. 27. Generate. 1-2. 12, kuka näistä on Generate. 12? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kukas se oli? En mä tiedä, joku ihan randomi. Kyllä, Liis sanoi, että silloin edes kuva. no on siinä kuva. Siinä on joku vitu random menopeli. Nice. Sillä lähetät sitten viestiä. Täällä on kyllä 7 tyyppiä. Missä kehin meet ja sä pystyt valitsemaan. Kansallista osaa. Aika tapa löysit hyvin. Aina mielellään näytä niinku sitten streamillä. Mitä mun ei näytä streamilla? No sitä koodia, jos sä menet antaa sen. Oi helvetis! Joo nyt vittu niittymä. Ei susta tiiä vittu minkälainen professori sä oot.